mulla on ehkä parhaat muistoja, nimenomaan just sellaiset virkistyspäivät ja pikkujoulut ja kaikki tommoset, mihin, ja vaikka futisturnaukset sun muut, että vähän niin kuin mihin kutsutaan kaikki, työilmapiiret, kivat työkaverit, kaikki kannustaa ja tukee toisiaan, jotenkin, että duuni on kiva mennä ja tuntuu ihan pienet perheet tavalla jollain lailla, niin se on niin kiva fiilis. Tai kun meillä on aika paljon taukoja, niin sitten kun mä oon liikunnallinen ihminen ja nautin treenistä, niin se, että mä sain innostettua duunin kaverit vetää mukaan leukoja vähän niin kuin taukojumppana tai roikkumaan tai se oikein semmoista, niin kuin, semmoista että ihmiset tekee muutakin kuin näin puhelinta.